Kiinni, moro. Missä sä oot ollut? Moro, moro. Kotona on ollut. Mitä sä oot oikein tehnyt? No mä oon ainakin joka päivä siivonnut, tiskannut. Nyt kun oon kattonut Netflixin läpi, niin ajattelin tehdä palapeliä. Hei, sullahan oli se takapiha. Joo, kyllä. Minulla olisi sulla idea. Siitä vielä kuitti. Mukava kevät. Kiitos, samoin.